sulla on jo pullo suussa? Tähän aikaan. Kello on 10. Juo nyt edes vettä välillä. Sähän kuolet tuolla. Kävittekö te tuolla City Marketissa? Ei, mähän käyn aina siellä Sopparinassa marketissa. Se on kuulkaa nyt niin upea, kun ne on laittanut sinne remonttia. Kävin siellä viikko sitten. Ei se hirveästi ollut muuta. Joo, mutta kato, sä et nyt tiedä, kun ne on laittanut siellä kaiken uusiksi. Oltiin semmoisessa ravintolassa. Aivan ihana tunnelma. Sitten Risto alkaa selittää jostain organisaatiomuutoksesta. Katoin sinne auringonlaskuun ajattelin, että tää oli nyt tässä. Kohtaa aika sun ekalle tyttökaverille. Voisin olla poikakaverikin. Eilen kun sä vaan luit sillä sun laitteella, sä etkä edes kattonut muuhun päin, niin mulle tuli vähän kurja olo. Lauri, mieti vähän mitä sä teet sun perheelle. Eikö sä välitä meistä ollenkaan? Välitän. Meillä on ristimä kaikilla tietysti. Ei se ole helppoa kenelläkään.